Tervehdys ihmiset. Tiskelakko täällä moi. Niin kuin mä eilen lupasin, niin mä teen pelivideon ja tänään mä aloitan sen CS Portablella, koska mun kanavan nimi kääntyy sanaan CS, eli Counter Strike. No niin, nyt lähti. Vedetään nyt aluksi näillä. Nyt lähti nyt. Ois sätelee. Taas tällaista juoksentelua aluksi. Mä en oo pelannut tätä peliä pitkään aikaa. Hetki, miten? Ja toivottavasti itsekin nautitte tästä. Joo, mä tiedän, taustalla näkyy kaloja. Ei oo mun julis, ei oo mun taulu. En mä kalasta. Itse asiassa tehdäpä tälleen. Tää video ei sit varmaan niin kun omalta arvioltani kestä niinkään pitkään. Kaboom, bitch. Mitä just? Aha. Boom, bitch. Sitten näitä voitte itse laittaa kommenteissa, jos haluatte lisää näitä CS-videoita. No niin, SWAT-tiimi, let's do this CS Portable style. Omien arvojeni mukaan tää peli ei siis, tätä video ei ole niin pitkä. Ehkä. Katsotaan nyt. Ei jumalauta, kuka mua ampuu? Sä tujipa. Koska tulevana keravalaisena mä voisin vaikka antaakin. Niin kun mä muutan Keravalla kohta. Että hyvästi tälle pelaamalla tätä. Mä en sit ite tiedä näkyykö tää nyt tässä videossa enää tää mun pistooli. Asetetaan vähän sitä. Vedetään vielä pari erää ja sitten mä esittäydyn vähän siitä. Mun oikein nimi on Jere Kärki. Mä 15-vuotias tubettaja. Mä oon tubettanut nyt vähän aikaa. Mut nyt mä aloitan kokonaan alusta tällä uudella kanavalla. Ja mä halusin saada jotain tähän juttuun. Ja mä asettelen vähän tätä kameraa, kun tää vähän on keikkuva tää mun taso. Joten toivottavasti ei haittaa. Kameratesti vain. Ah, come on dudes. Yrittäkää silti nauttia videosta. Tiedät, siis tää on niin, mä oon syntynyt Hyvinkäällä. Mä tykkään käyttää tätä harrastuksena. Hetki, kuka mua just ampuu? Tulee tänne! Mennään sitten.
Siis mun nimi ei oo Jelly Blades. Yritetään tappaa vielä yksi äijä. Noniin. Kiitos, että katsotte videon. Supatkaa mun kanavaa. Tykätkää videosta, jos tykkäsitte. Ja me nähdään seuraavassa videossa. Se on moi.